Io ho tota. Tässä tosiaan ajattelin semmoisen jutun teille näyttää. Niin tosiaan, mä en ole tässä vielä kertonut sitä, mä en sitä päivää vitti, että se kertoo, mutta mä oon lähdössä tällä viikolla tonne Tukholmaan, tonne Ruotsiin, eli se on niinku semmonen. Mitä hän tää nyt tekee? Hän tekee tämmönen vaihtaa tän. Se ei ihmetellä, kun mä laittaisin tän näytön kaappausohjelman, vaan tää niinku vaihtaa tän värin yhtäkkiä tämmös, kun käyttää tätä. Mä en nyt tiedä, miksi tää tekee tämmöstä, mutta. No, mut kumminkin, niin mä oon tuossa tällä viikolla kumminkin lähes tuonne Ruotsiin, tuonne Tukholmaan. En nyt päivää tässä halua paljastaa, mutta on sanonut, että tällä viikolla kumminkin on yhtenä päivänä lähdössä tuonne Ruotsiin, tuonne Tukholmaan. Mä lähden sinne sen Virikevillen, eli siis vierailevan tähden kanssa. Vierailevan tähden kanssa lähden sinne, tosiaan sinne tulee, taisi tulla kaksi muutakin sinne mukaan. Pari muutakin tyyppiä sinne mukaan sen vierailevan tähden lisäksi. Eli sinne tosiaan tulee se vieraileva tähti ja sitten pari muuta tyyppiä kanssa tulee sinne mukaan. Sinne Tukholmaan, eli tällä viikolla on menossa sinne. Nyt tässä päivää haluaa paljastaa, mutta tällä viikolla kun tosiaan niin ajattelin tästä Google Street Viewistä näyttää vähän tätä Tukholmaa, vaikka nyt varmaan joku tietää, mikä se Tukholma näyttää, mutta ajattelin tässä itsekin vähän katsoa, kun en ole itse sillä lailla Tukholmassa käynyt, niin ajattelin tässä itsekin samalla sitten näkee, minkälaista Tukholmassa on. Katsotaan nyt tästä sitten, löytyykö tästä jotain. Minne tää nyt vie? Tuosta Tukholma. Katsotaan, mihin kadulle tää nyt menee. Tää taitaa olla, ei tiedä, onkohan tää keskustaa. Jännityksellä odotamme. Tää taitaa, mutta olehan keskustaa. Sopivasti menikin tällä. Just tähän keskustaan. Mä vaan niinku lättäsin tän ukon tähän karttaan johonkin kohtaan, ja tää menikin sopivasti just tähän keskustaan. Mä en edes kattonut ja pistin tän ukkeen, niin se vaan sattui just menemään tähän Tukholman keskustaan. Taitaa olla Tukholman keskustaa. Joo. Stockholms län. Joo, on tää joku Blekinge gatan. Siellähän on tosiaan niin samanlainen sää siellä Ruotsissa. Niin mä kaikki sen tiesi, että siellä on samanlainen sää, se on niin sillä lailla lähellä kuin myöskin Suomeen. Niin naapurimaa toi Ruotsi, Suomen naapurimaa, niin se on niin lähellä. Sinne ei oikeastaan kestä kuin tunti vaan tuolla lentokoneella mennä. Me tosiaan mennään sinne lentokoneella, niin lentokoneella mennään sinne tosiaan, ja siinähän kestää vain tunti, kun menee lentokoneella, että se ei sen kauempaa kestä, tunnissa se lentää sinne Tukholmaan Ruotsiin, että siinä ei kestä kuin tunti vaan lentokoneella, että se on aika lyhyt matka, kun se on niin lähellä Suomea toi Ruotsi, niin sinnepä ei sitten kauan kestä lentokoneella, että se on jo tunnissa siellä perillä. Tosiaan Finnairilla mennään, siitä tulee kyllä aika kallis reissu siitä. Kallis reissu tuli siitä vähän, mutta se vieraava tähti oikeastaan, niin se osti sen matkan. Niin. En mä tiedä, että sillä on niin moka ollut siltä, mutta tavallaan se osti vähän liian kalliin matkan, mutta ei se nyt voi mitään. Mutta maksakohan se jotain? Kyllä se ainakin maksoi jotain 500 euroa ainakin, että on aika kallis kyllä. Aika kallis on kyllä, mutta eipä sillä nyt voi mitään. Tässä nyt Tukholman keskustaa nyt sitten olisi. Siinä on tommonen kauppa. Näitähän Ruotsissa ja Norjassa näitä 7-Eleven, ei täällä Suomessa tämmöisiä kyllä olla. Tämmöisessäkin mä olisi kiva kyllä päästä käymään. En tiedä käydäänkö tämmöisessä sitten. Varmaan mitä sekin käydään, en tiedä.
Nyt tää tiedä, mistä kohtaa keskustaa tää sitten on. Leikin ja kaattan näköjään on näköjään tämän mukaan. Joo, kyllä. Kyllä tämä nyt vähän erilaista ehkä kuin Suomen jossain keskustassa. Kyllä tämä nyt vähän erilaista, mutta ehkä... No muutenhan tämä on melko samanlaista täällä Ruotsissa, kun siellä on samanlainen... Samanlainen ilmasto tosiaan, samanlainen luontokin Ruotsissa ja muutenkin vähän semmoinen, ei nyt ihan samanlainen kulttuuri, mutta melkein vähän samanlainen. Samanlainen luontokin Ruotsissa, niin se on melkein samanlaista kuin Suomessakin. Se on vähän niin kuin Suomessa olisi, mutta... Kyllähän tämä on tietysti vähän erilaista jokaisessa maassa, vaikka se nyt olisikin vähän saman tapa niin kuin Suomi, mutta kyllä tämä Ruotsikin on vähän erilaista kuin myöskin kuin Suomessa. Vaikka onkin samanlainen luonto. Siinä onkin niitä liikkeitä on. Pitäisikö mennä tonne vai tonne? Mutta toi meidän vähän semmoinen syrjäisemmälle kadu, tässä ei varmaan niitä liikkeitä hirveästi on. Mennään milloin vaikka tonne vaikka, missä on noin, niin toi, missä on toi. Mutta oranssi autokin menee tuossa. Ehkä vähän erilaiset liikennevalot, kun ehkä pikkusen. Nyt. No samanlaiset liikennevalot on tuossa. Tuossa olisi tosiaan kiva päästä käymään tuossa 7-Eleven kaupassa, kun Suomessa ei tuommoisia ole. No, kai me siellä käydään. No, sen näkee, missä me nyt käydään, ei yhtään tiedä. On semmoista peruskiertelyä vaan siellä varmaan luulisin, että se on. Peruskiertelyä varmaan. Tässä on tietysti mitään hirveän erikoisia liikkeitä tullut. Tämä näyttää kyllä vähän niin kuin olisi jossain niin kuin Helsingin keskustassa, en nyt tiedä. Tässä nyt ei ole mitään ihmeellistä vielä tullut. No, tämä nyt ehkä vähän erilaista kuin Suomessa, mutta oho, siinä on keskellä tietä. Keskellä tietä näköjään. Ai jai. Paha liikennerike. Siinä on keskellä tietä. En tiedä, kun ei itkeksi, että voiko on tuo suojatie. Ja kyllähän täällä Suomessakin monet tekee noin, että ne ylittää tuollain tien. Mä eikä teitä nyt paljon mitenkään laitontaa. Kyllä mäkin ehkä joskus noin tekisin, mutta... No. Joo, tämmöstähän täällä Tukholman keskustassa on. Sehän täällä näkyy niitä raitiovaunuja, kun niitähän on kans täällä, mutta ei tässä ainakaan vielä näkynyt. Semmoisiahan Tukholmassakin on, mutta tässä ei ainakaan vielä näkö mitään raitiovaunukiskojakaan edes. Taitaa siellä ihan raitio, kyllä metro siellä ainakin, mutta kai siellä raitiovaunukin on, mutta ei tässä ainakaan vielä näkyy mitään. Mä luulen, että tämä ei ihan ydinkeskustaa kyllä olla, että on varmaan semmoista vähän tää... Noin semmoisia jotain sivukulmia tai semmoisia, ei tää kyllä näytä kauhean keskustalta kyllä. Tämä on varmaan vähän tämmöistä syrjempää seutua, vähän luulisin, koska tässä ei näy mitään noita... Raitiovaunu kiskojakaan, niin ei varmaan ihan ole keskustaa vielä. Mä nyt tosiaan yhtään tiedä, mä vaan lättäisin tähän kartalle tämän ukkeli johonkin kohtaan. Mä yhtään tiedä, mitä, mihin tämä meni, mutta ei täällä ihan keskustaa olla. No, mutta mitäs tässä on kierrellessä? Kyllähän tässä on tuon aikaa kierrellä tässä. Pistäis miten tuosta toi koko näytölle tuosta noin. En huomannut pistää koko näytölle tuossa alussa. No, eipä voi mitään. Huomannut pistää koko näytölle, kun te ette nyt varmaan nähnyt tuosta kauhean hyvin, kun te oli tuossa tollain. En huomannut pistää koko näytölle tuota äsken. Huomannut tuossa alussa pistää tätä koko näytölle. No on semmosia liikkeitä, noita liikkeitä taitaa olla ihan Suomessakin näitä. Tän nimisiä ainakin mä oon nähnyt tämmösiä Suomessakin. Kyllä täällä tosiaan on paljon semmoisia samoja liikkeitä, mitä Suomessakin on, että... Täällä on paljon semmoisia kansainvälisiä ketjuja, mitä nykyään on joka maassa, että... Joo... Ei, mutta sitä ei vielä tullut mikään McDonald's eikä mitään vielä tässä näkynyt vielä kertaakaan. Ihmeellistä. Niitä pitäisi olla joka paikassa keskustella. Tässä ei vielä näkynyt ainuttakaan McDonald'sia, en tiedä miksi kyllä ei ole näkynyt. Se on taas tuo 7-Eleven kauppa, niitä on näköjään joka puolella näköjään täällä. Se 7-Eleven kauppoja näköjään tossakin on. Tossakin on taas tuo 7-Eleven kauppa.
Joo, niin tässä on vielä mitään. Tämä on, että ei täällä ihan keskustaa. Onkohan tuolla noin? Onkohan toi keskusta tuolla, kun tuolla on tämmönen joku pallo tuolla. Onkohan toi joku stadion, mikä toi näkyy toi. Tää näin tämmönen pallo tässä on tuolla. Tuo varmaan miten toi keskusta. Mä luulen, tuolla on siellä ydinkeskusta, mä luulisin. Toi vähän niinku näyttää, tuo, näyttää siltä tuolla olisi. Ja tonne päin, onko siellä se ydinkeskusta. Joo. Tästä sitten. No joo, tää alkaa vähän näyttämään ydinkeskustalta joo. Tässä on vähän tätä liikennettäkin vähän enemmän jo. Tuonne kyllä busseakin jo, niin mä koittanut kyllä raitiovaunujakin. Ei näkynyt kiskoja vielä näkynyt tossa. No, katsotaan nyt löytyykö ihan ydinkeskusta. Kyllä tämäkin saattaa kyllä ydinkeskustaa olla, mutta tässä ei tämä raitiovaunu ole kyllä vielä näkynyt missään. Kyllähän myös on siellä ydinkeskustassa. Niin. Aika iso risteys näköjään tässä. No, samoja, ne samanlaisia rakennuksia on jostain kuin Suomessakin. Nämä, no, nämä kerrostalot ja nämäkään, niin nämä on hirveä iirilaista näitä, mitä Suomessa, että nämäkin on melkein samanlaisia. Niin. Kesäkuussa 2011 otettu näköjään tämä katunäkymä. Eli viime vuoden kesäkuussa otettu tämä. Tämä on aika uusi katunäkymä tämä. Viime kesänä otettu tämä katunäkymä kuva. Joo, siinä on tämäkin jännennäköinen kello. Täytyy pitää toisin kuin ilmassa. Onkohan tuo ilmassa vai näyttää laitinko siitä? En tiedä. Tästä saan ottanut tämän kuvan vaan tuolla, että se näyttää, että se on ilmassa. Katsokaa, nyt eikö näytä, että se on ilmassa tuo. Toi teline tuossa. En tiedä, ehkä se vaan näyttää siltä. Onko se keskusta, mitä on tuolla? Mä en tiedä, miksikään täällä ei vielä ennäkään näkynyt raitiovaunuja. Ehkä noista tulee vähän jossain kauempana. Siinä on semmoinen putiikki, jonka tämä joku vaatekauppa. Lens. Semmoinen se, varmaan joku, ei kun ei tää ihan vaatekauppa täällä olla. Ei kun tää on joku, varmaan joku kauneudenhoitokauppa, joo. Joku naisten hömpätyskauppa. En tiedä, on täällä aivan miesten tuotteet. Semmosta. Kyllä, täällä ihan hienolta näyttää, kyllä. Kyllä mä tiedin, kai mekin tässäkin alueella kävellään sitten. Tässäkin alueella varmaan kävellään, en tiedä. Mukaan tää, tätä on mennyt pois keskustasta tää tie. Ainakin vähän näyttäisi siltä, että... Enpä tiedä. Toikin näyttää, että tämä menisi nyt pois keskustasta, mutta mulla onkohan toi moottoritie. Tämä nyt vähän näyttää siitä epäilyttä, että tämä menisi nyt keskustasta pois tämä tie. En tiedä nyt. No siinä näkyy metro ainakin nyt. Siinä on metro ainakin näkyy. Tuli sekin tähän kuvaan sitten. Tuollainen niinku, se on siniset ovet, on vähän erilaisia kuin Helsingissä. Onko tämä itse asiassa hienompi kuin Helsingin metro? Tämä on tämmöistä paljon hienompi. Tämä on tämmöisenä niinku uudenaikaisemmalla tämä metro. On nämä paljon hienompi kuin noin Helsingin metrot. Siinäkin näkyy nyt tuo metro. Metro näkyvänkin siinä. Nyt ei näy raitiovaunuja vielä tullut kyllä ollenkaan. Näkyy tämä ainakin rautatieasema, mutta ainakin... Tämä nyt ei kyllä enää näitä keskustaa täällä ainakaan kyllä. En tiedä kyllä nyt. No, katsotaan minne tämä nyt vie sitten, kun tämä näyttää kyllä tämän moottoritieltä. On tämä aika pitkä metro näköjään. Pitkä metro.
Mutta on ihan hieno. Varmaan me tollakin matkustetaan tuolla metrolla, luulisin, että me tollakin varmaan mennään. On se hieno päästä ruotsalaisella metrolla. Mm. Kivahan se on päästä ruotsalaisella metrolla. Ja varmaan tollakin matkustetaan siellä. Mikähän täältä pois keskustasta tää tie? Mä en yhtään nyt tiedä. Tää vähän nyt näyttää siltä. Koska se keskusta nyt tossa voinut olla, kunhan se nyt paljon isompi toi keskusta. En tiedä nyt en. Tää menee vähän nyt arvailuksi sitten, että minne tää nyt vie, kun mä en yhtään edes tiedä. Kun en Tukholmaa tunne, niin en yhtään tiedä, mihin nämä kaikki tiet vie. Joo, no, kai tääkin vielä keskusta on. Nyt näkyy taas metro lähestyy sieltä. Joo. No, en nyt tiedä sitten. Tämä on oikeasti aika hieno, mutta mä pääsin tätä nyt ihailemaan. Tämä näyttää niin hienolta tää. Tämä on jotenkin paljon tyylikämmin näköinen, mutta noin Helsingin metrot oikeasti. Kattokaa nyt, eikö se ole aika hieno? Tuommoisia saa olla niin kuin Helsingissäkin tuommoisia metroja mun mielestä. Tai Suomessa ylipäätään saa olla tuommoisia metroja kanssa. Voisi ruotsalaisista ottaa mallia. Joka osaa metron, no nyt tiedä. Mun mielestä se on ainakin aika hieno tää. Ja se nyt tarvitse kahden yksinkertainen olla, tämän yksinkertainenkin on ihan hieno, niin kuin tääkin. Yksinkertaisenkin näköinen metro voi olla ihan hieno, niin kuin tääkin esimerkiksi. Joo, tää nyt menee vähän arvaan, koska kun taitaa tää keskustaan mennä nolla. Tää taitaa itse asiassa nyt mennäkin keskustaan tää tie. Tulee joku tunneli. Mennäs tosta. Tää on tämmöstä niinku virtuaalimatkailua nyt sitten. Virtuaalimatkailu on netin välityksellä. Virtuaalinen matkailu Tukholmaa. No. Eiköhän tää nyt... Tuosta saa taas joku tunneli taas. No, jos tää nyt ei, tässä nyt taitaa vähän... Jos tää nyt tiedä, minne tää nyt menee. Menee nyt, minne menee. Tuossa on ambulanssi, mikä menee. Tuossa on varmaan ambulanssi. Joo. No. Joo. Tää taitaa, kyllä tääkin taitaa keskustaan mennä. No. Tämä nyt oli tämmöinen Tukholma katsaus, mä nyt vitti tästä kauhean pitkää tehdä nyt tästä videosta, kun tästä nyt varmaan nytkin tuli aika pitkä, mutta... Tämä nyt oli tämmöinen Tukholma katsaus, tästä nyt ei hirveästi se Tukholman keskustaa tullut nähtyä, kun mä en tän yhtään tiedä tätä... Että missäpä ihan se ydinkeskusta oli, vain tiedä, oliko toivottavasti tätä ydinkeskustaa, koska ei tuossa ainakaan niitä raitiovaunuja tosiaan kyllä näkynyt, että... Tai että en tiedä, sitten ei se tainnut ihan... Ydinkeskustaa olla sitten se.
No, käykää te vaikka itse katsomassa täältä, kun pistätte tuohon vaan. Tosiaan se Tukholman Ruotsi tuohon Google Street View, niin voitte itse käydä katsomassa tarkemmin sitten, jos haluatte ihan sille ydinkeskustaa päästä. Mä en itse tästä löytänyt sitä ydinkeskustaa, niin... Tästä nyt tuli sitten semmoinen katsaus, kun tuli, mutta... Katsoisinkin jotain. Jollakin tavalla näki Tukholmaa. Mut semmoinen Tukholma-katsaus Street Viewin kautta. Ja sinne tosiaan sitten tällä viikolla menossa. Varmaan tulee sitten video, jos siellä jaksaa kuvailla, niin varmaan tulee video jonkinlaista. Jonkinlaista videoa varmaan tulee kumminkin, mutta... Sitä ei tiedä, kuinka monta videoa tulee kuvattu, mutta jotain videoita varmaan tulee. Mutta näihin tukholmamaisiin tunnelmiin. Täältä tähän.